Kiva matka. Mä heräsin, mä kysyin mun friendiltä hei! Mä kysyin, että minne me ollaan vittu matkaan. Mä luulin, että mä oltiin sisämaan lennolintiassa. Ja nyt toi jäbä tarjoaa mulle suomalaisen pissen. Heti. Finski. Wow. Valitettavasti täällä ei saa tupakoida tässä rakennuksessa ollenkaan. Ikään. Hey, okay. Ja mitä vittua sä mua tikkasit? Kyllä maailma on kummallinen paikka. Kun jossain on jäätä ja jossain on kookospähkinöitä palmuissa. Yhtä aikaa. Jumalauta. Kyllä se menee normaalin ihmisen ymmärryksen yli. Titi työ puhelin soi sitten ja sanoi, että no moi, Andy täällä. Mä oon täällä Moskovassa. Vittu, täällä mä oon nyt joo ja mitä kuuluu? Niin mä sanoin, että tänne jää ja luja ja keihät mukaan ja... Kovempaa vähän näitä. First on meihin Helsinki. Ja nää finskit vaan dokaa. En mä usko, että tässä on mitään vitun järkeä. Tässä on politiikkaa muut kuin, että Alko myy. Ja mitä nää helvetin valkohatut on noilla kaudat täällä? Jumalau, tiknäit junttei. Viinaa vedetään tappotahtiin. Eihän toi oo edes hauskaa. Kattokaa, kun pidetään kahleissa. Eikö tää on vapaudelle tää maailma tehty? Nalle puh vapaaksi. Kahleet irti. Tänään ja nyt. Andy, vasta julkkua. Helvetin hyvä teekkarin huumoria. Mä en diggaa teekkaa. Mä lähdin koulussa 12-vuotiaana. Miten toi vois kiinnostaa mua? Hei, katso. Voi vittu. Moi Andy, hauskaa vappua! La puta! Anna nimmari! Tsekkaa mun sukunimeä. Hulkka. Mut sä ajattelit, että sä oot Antti. No Andy. Niin. Ainoa Andy. Oot sä ihan todella petsku? Näin mun Mä näin, mä katsoin. Mut älä oo niin tuhmas pikkupundeille. Ne ei snajaa mitä ne duunaa. Mut ne vanhemmat, vittu jos löydät pulveria, vittu heittäkää häät. Andy! Mä oon nähnyt se, mä oon elänyt sen läpi. Et sä näin mua niistä kiireistä kyllä. Hauskaa vappua! Alcohol. Some people don't call this a drug. It's a legal fucking drug. And it's a heavy one, you know? People drink this, they don't remember what the fuck they've done. They beat up their wives, kill their wives, beat their children. I've seen it at close hand. And then they put down something like cannabis sativa, cannabis indica, you know, sweet sinsemilla, a natural herb that grows wherever you throw a bloody seed, that does not cause